pitkästä aikaa. Mahtavaa. Yksikö tässä oikein tiedä näinä päivinä, että uskaltaako enää halata? Eikö noista häirintäjutuista nyt ole jauhettu ihan tarpeeksi? Ei se nyt kuitenkaan niin tavallista ole. Hey, what the hell? Don't fucking touch me! Toi äijä kouras mua perseestä. Mitä? Oikeesti? Ootte ihan kunnolla kiinni. Nuorina oli kyllä hirveästi näitä niinku huuteluita. Mm. Kivat sukkikset sulla. Pukea sua, kun on nätit sääret. Ja sit oli näitä, jotka lähti seurailemaan kadulla. Mut nykyään tietty harvemmin. No niin, niin. Se oli semmoista silloin. Sulla oli joku keissi, Karisalo. Tässähän näitä olisi, minkäs haluat. Onko se työpaikan jatkut? Pomo, huumaus, alaikäinen, kotkamerypäivät. Onkohan se raiskaus vähän liikaa siinä? Vieköhän se ehkä vähän tehoi siitä mun lopun taposta? Tässä Jari koskaan on mua kohtaan ollut mitenkään epäasiallinen. Et sä voi kertoa tommosia asioita ja heittää niitä ilmaan! Miks sä oot tommonen hiekkapillo? Varmaan suokin hävettää miesten puolesta. Kaikkien maailman miesten puolesta. Tällaisena iltana pitää ruveta kaivamaan tällaisia negatiivisia asioita. Ja nyt minua tullaan syyttämään tämmöiseen sallimisesta. Ei pepena itseään. Mitä sillä ei aikaan saa, jos turhaan. Mun pitäis mennä läpi sitä. Mun pitäis mennä sinne ottaa sitä munista kiinni ja katsoa, mitä se reagoi. Tätä ruisleipää. Niin kuin Puokalla Jussikin aikoinaan. Ajattele, jos alkaisit täällä aukomaan juhlailtana juttuja, niin kyllä saatais olla monttu auki. Täällähän itkee kohta kaikkia. Voi herran jumala, voi herran jumala. Siinä on juhlat. Siinä on juhlat.